No niin, moi. Tässä on Timo ja tarkoitus olisi vähän jutella Suomen virkamiesten maailmasta ja oikeudesta. Ollaanko me oikeusvaltio vai jokin muu. Tässä on yksi oikeuden semmoinen asiantuntija, jonka kanssa juttelen tänään vähän teidän kanssanne. Kuvaan tämmöistä kirjaa kuin virkanimitys ruletti. Miksi sopiva voittaa pätevän? Se kyllä kuvaa vähän Suomea, että usein se sopiva on omasta puolueesta ja oma kaveri, mutta se ei välttämättä ole kovin pätevä. Tai sukulainen. Sukulainen se on tosi usein ja kaveri. Mutta miten meidän oikeusjärjestelmä, onko se länsimainen? Tässä vähän juteltiin ennen tätä kuvausta, että saako meillä oikeutta, jos tekee rikoksia. Tai saako meillä oikeutta, jos joutuu rikoksen uhriksi? Jos on se rikollinen, niin saa kyllä oikeutta. Saa itse asiassa yksityisen lakimiestoimiston edustamaan ja puolustamaan, rikollinen siis. Tosi hyvä pointti siis. Siis lakitoimistot tietysti niin kuin määrittää paljon jo sinänsä ja tuomarit. Lakimiestoimistolla on tietenkin yksityisenä yrityksenä ihan yhtiöjärjestyksessä määrätty velvoite tuottaa mahdollisimman paljon voittoa osakkeenomistajille. Ja se tarkoittaa ihan suoraan sitä, että nykyisessä Suomen järjestelmässä tällaisen rikollista puolustavan yksityisen lakitoimiston tai lakimiehen, jonka tavoite on maksimoida voitot, niin heidän kannattaa venyttää sitä juttua äärimmilleen. Mitään laskutuskattoa ei ole, eli saa laskuttaa normaalin käytännön mukaisesti, mikä voi tarkoittaa 500 euroa tunti. Vielä jos puhutaan siis niin kuin käräjäoikeuden, hovioikeuden, mistä tahansa jutusta, joka menee oikeuteen, niin silloinhan saa laskuttaa ehkä jopa 1000 euroa tunti, koska se katsotaan vaativammaksi lakityöksi. Se on ihan eri asia kuin esimerkiksi sopimuslaki tai niin kuin sopimusten kirjoittaminen tai laatiminen, niin se katsotaan haastavammaksi tämmöinen niin sanottu oikeussali prosessointi ja siitä saa laskuttaa enemmän. Ja silloin kun tämmöinen yksityinen varattomalle rikolliselle annetaan tämmöinen häntä puolustava, hän saa valita itselleen lakimiestoimiston ja valtio maksaa automaattisesti kaikki nämä kustannukset. Hintakattoa ei ole, mitään tuntikohtaista rajoitetta ei ole. Eli ensinnäkin kannattaa ylilaskuttaa, eli ylihinnoitella se lakimies ylihinnoittelee palvelunsa ja sitten hänen kannattaa venyttää sitä juttua maksimaalisesti. Mutta hetkinen, jos mä oon niinku kansalainen ja minua niinku kusetetaan ja on se niinku yritys tai vaikka kunta, vaikka Espoon kunta, joka kusettaa mua, rikkoo lakia, niin hetkinen, sä sanot nyt, että niitä kannattaa vaan ruveta laskuttamaan ja ottaa paljon lakitoimistoja mahdollisimman kalliita mua vastaan. Mitä tämä niinku tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että uhrilla ei ole mitään todellisia oikeuksia eikä mahdollisuutta saada omaa juttuaan niin kuin esiin. Eli käytännössähän tässä on niin kuin hirveän tärkeää ymmärtää, että sen syytteen nostaa aina Suomessa syyttäjä. Mikään yksityinen henkilö ei voi haastaa toista ihmistä oikeuteen. Eli voi tehdä tutkintapyynnön ja sitten jos virkamies ja poliisi, syyttäjäviranomainen suostuu viemään sen asian, katsoo, että siinä on tapahtunut rikos, niin sitten se menee oikeuteen. Mutta silloinkin sitä syytettä ajaa syyttäjäviranomainen. Tällä rikoksen uhrilla ei ole tässä kohtaa mitään oikeuksia. Hänellä ei ole oikeutta keskeyttää sitä prosessia, hänellä ei ole oikeutta vaikuttaa siihen prosessiin.
hän ei voi vaikuttaa siihen, mitä tapahtuu salissa. Hän on siinä kohtaa vaan velvoitettu osallistumaan todistajana. Sitten syyttäjä päättää, mitä tapahtuu. Syyttäjä voi keskeyttää sen jutun tai sitten syyttäjä voi jatkaa sen jutun syyttämistä. Yksi käytännön esimerkki on se, että jos on vaikka työssä käyvä ihminen, joka on joutunut rikoksen uhriksi, niin hänen täytyy ottaa palkatonta lomaa keskellä päivää ja saapua oikeuden istuntoon. Hyvin tyypillisesti tällainen Suomessa ilmaistaan poliisin vanha tuttu, eli ei ole rikollinen laisinkaan, vaan on mukava ihminen, poliisille tuttu mukava ihminen. Eli nämä termit merkitsee paljon. No, kun tämmöinen poliisin vanha tuttu jättää sitten saapumatta oikeuteen ja hänelle ei tule siitä mitään seuraamuksia, sovitaan vaan uusi käsittelyaika, kaikki odottaa turhaan, mukaan lukien se puolustusasianajaja, joka tämä rikollinen on itselleen valinnut ja joka laskuttaa tästä epäonnistuneesta oikeudenkäynnistä, jossa ei oikeutta käydä minuuttiakaan. Koko istunto ei ala, koska vastaaja ei ole paikalla. Hetkinen, mä oon nähnyt tämmöisiä lehdessä vaikka kuin monia, eli on oikeusjuttu ja sitten se niinku pyörii vuosia ja taas vuosia. Ja ensin se on käräjillä, sitten se on hovissa, sitten se ehkä menee korkeimpaan ja sitten siitä taas valitetaan ja se nostetaan uudestaan. Ja onko niin, että nämä lakimiehet vaan nettoo tästä? No, lakimiehetten kannattaa totta kai venyttää se käräjäoikeusjuttu mahdollisimman pitkäksi, esimerkiksi syyttämällä uhria jonkunlaisista rikoksista, eli väitetään, että uhri on hakee liian suuria korvauksia. Sitten väitetään, että uhri on provosoinut sen tilanteen, jos vaikka 3 miestä käy kadulla aamuyöstä jonkun tavallisen ihmisen kimppuun, ryöstää luottokortit, lompakot, pahoinpitelee vähän, siinä vaatteet repee, niin sitten tämän rikollista puolustavan yksityisen lakimiehen kannattaa ehdottomasti hyökätä sitä uhria kohtaan ja väittää, että uhri provosoi sen tilanteen, että uhri päätti hyökätä 3 miehen kimppuun. Ei ole mitään väliä, että se on täysin epälooginen väite, mutta se on tämmöisen väitteen voi esittää, sitten siitä voi kuulustella tätä. Nyt on tärkeää ymmärtää, että uhrin on pakko olla näissä istunnoissa läsnä. Jos hän ei ole läsnä, jos hän ei tule sinne, niin hänelle tulee välittömästi sakko. Eli hänelle tulee sakko siitä, että hän ei ole paikalla. Mutta tämä rikollinen saa olla poissa ilman mitään seuraamuksia. Hänen ei tarvitse olla paikalla, hänelle ei tule siitä mitään. Sitten kun hän lopulta sinne paikalle saapuu ja aloitetaan käsittely, niin sitten sitä käsittelyä kannattaa venyttää ja venytetäänkin. Ja eikö niin, että nämä niinku epäilyt, näittehän ei tarvitse puhua edes totta? Eikö niin, että ne saa puhua ihan mitä vaan ja uhrin taas pitäisi puhua totta, pysyä totuudessa? Eikö tämä ole aika vinooma myös meillä? Kyllä, uhrin ja sitten uhria kohtaan hyökätäänkin aika voimakkaasti. Sitten jos tämä hypätään, niin kuin käytännössä Suomessa puhutaan vuosien prosessista, tämän vuoden prosessin aikana yhtenä hienona yksityiskohtana, niin kun ajatellaan uhrin oikeuksia, niin uhrilla ei ole oikeutta edes hänen yksityisten tietojen salaamiseen, eli hänen tietonsa eivät ole salattuja. Päinvastoin rikollisella on oikeus tietää syyttäjänsä. Tämä on aika jännä, koska hän tähän syyttää ja koko prosessia vetää virkamiessyyttäjä, ja uhrilla ei ole enää mitään mahdollisuutta edes pysäyttää tätä prosessia. Esimerkiksi masentuu ja kokee sen niin uhkaavaksi ja pelkää väkivaltaa ja kostoa ja haluaisi vaan antaa periksi rikolliselle, joka pääsee muuten uhkailemaan tätä uhria vapaasti. Ihan siellä käräjäoikeuden odotusaulassa saa uhkailla vapaasti, siellä ei ole poliisia paikalla, siellä voi rikollinen ja hänen kaveriporukkansa voi piirittää tämmöisen niin kuin käsittelyä odottavan uhrin ja sitten alkaa uhkailu. Tai lastensuojelu voi uhata, että viemme viimeisetkin lapset perheestä huostaanotamme, jos et hyväksy tätä ensimmäisen lapsen huostaanottoa. Tämä on juuri tämmöistä. Sitten sä oot niin kuin jotain kuntaa tai yritystä tai rikollisporukkaa vastassa ja meneekö se niin, että häviää ja maksaa sitten? No käsitellään käytännössä siis, jos se juttu on ilmiselvä,
niin jännä on kuitenkin se, että tämä, niin kuin, tällä syytetyllä rikollisella on oikeus tietää syyttäjänsä yhteystiedot. Tässä tapauksessa se tarkoittaa uhria. Eli hän saa uhrin kotiosoitteen, sosiaaliturvatunnukset, ihan kaiken. Hänellä on siihen laillinen oikeus. Sen jälkeen hän voi kertoa siellä jossain sopivassa tilaisuuden tullessa, niin voi kertoa, että minä tiedän osoitteesi, minä tulen tappamaan sinut tänä yönä. Uhrin ei kannata kertoa tästä poliisille, koska poliisi nauraa vaan, että laita ovi lukkoon, niin ei tässä mitään. Ne pojat vähän kaiken, meidän poliisin vanhat tutut, meidän tutut vähän, ne aina vähän tämmöisiä sanoo, ei ne yleensä mitään tee. Ei ne yleensä mitään Mene kotiin ja ole nyt vaan ja laita ovi lukkoon. lämmität saunaa ja lukitset paikat. Ja sitten jos veri valuu, niin me tullaan. Sitten jos tässä kohtaa tämä ihminen niin on joutunut ehkä jo muuttamaan tai haluaisi lopettaa prosessin ja haluaisi muuttaa vaikka toiseen osoitteeseen, jotta voisi jatkaa edes jollain tapaa elämäänsä. Ehkä se alkuperäinen rikoskaan ei tässä kohtaa tunnu enää missään. Että on ihan sama, että on jotkut vaatteet revennyt ja lompakko heitetty jokeen ja lapset viety ja koti tyhjennetty ja pankkitilit. No nämä on vakavempia rikoksia, mutta siis tämmöisenä yhtenä esimerkkinä tämmöisessä tilanteessa, jossa on vaan kärsinyt jotain, ehkä on silmälasit rikottu tai hampaat löyty sisään, niin näähän on korjattavissa muutamien tuhansien eurojen kustannuksella. Uhri joutuu tietenkin maksamaan itse, mutta sitten se uhri haluaisi vaan lopettaa tämän prosessin, mutta sepä ei onnistukaan, koska uhrilla ei ole enää tässä kohtaa. Häneltä on kerran kysytty aivan siinä alkuvaiheessa, että haluatko sinä niin kuin vaatia oikeuksiasi, eli haluatko vaatia rikos selvitetään ja haluatko vahingonkorvauksia. Niin. Ja että se vahingonkorvausten vaatiminen on muuten perusedellytys, että kukaan edes viittii tutkia. Joo, ja myös vakuutus, jos siinä on tullut jotain isompia vahinkoja, joita sitten mahdollisesti vakuutusyhtiö korvaa, niin jotta sä voit saada vakuutusyhtiön korvaukset, niin sun on pakko vastata kyllä siinä kohtaa. Mutta siitä kohtaa, kun sä oot sen kyllä sanonut, sen jälkeen sillä uhrilla ei ole enää mitään mahdollisuuksia pysäyttää sitä prosessia, joka kuten sanottu voi jatkua 2-3 vuotta. Siellä voi joutua ottaa niitä palkattomia vapaapäiviä keskellä päivää, joutuu istumaan ja kuuntelemaan syytöksiä, joita tämä puolustusasianajaja esittää, kaivaa mitä naurettavimpia teorioita ja yrittää väittää mitä omituisimpia väitteitä, niin tämä sirkus voi jatkua 3 vuotta. Siinä voi joutua se ihminen ottaa 10 palkattomia lomapäiviä. Ihminen voi menettää työpaikkansa, koska työnantaja ei ymmärrä, että minkä takia tämä ihminen ei ole töissä. Että riippuu sitten kuinka hyvin tuntee työnantaja, uskaltaako kertoa työnantajalle, että mä oon joutunut tällaiseen hulluun myllyyn. Ja sitten se on niin yksi tuomari, joka päättää, että hei. No sitten se on se tuomari, joka sitten lopulta päättää, jos nämä todisteet on, niin sitten tälle rikolliselle määrätään, sille uhrille määrätään erittäin pienet korvaukset, äärimmäisen, niistä korvauksista juurikin väitellään ja tapellaan. Ja tämä puolustusasiaaja väittelee siellä jopa 5 euron summista, joita kaikkia pyritään puristaa alas, että no oisithan sä voinut, sulla oli käytetyt silmälasit, sä voit ostaa käytetyt silmälasit. Sehän oli ADHD-lapsi, että kyllä se nyt pitikin huostaanottaa, että kyllä ymmärrä, että se otettiin pois sulta ja joit kerran kaljaakin 3 pulloa. No niin, näin se menee. Se logiikka on tällaista, että ihmisen pitäisi löytää käytetyt silmälasit jostain, koska hänellä oli rikoksen tapahtuessa hänellä oli käytetty silmälasit, niin ei uusia saa mennä ostamaan. No ei voida uhri ei voi mitenkään vaatia korvauksia uusista silmälaseista, kun hänen pitäisi korkeintaan saada korvaus käytetyistä silmälaseista. No suojellaanko meillä niitä rikollisia? Ihan suora kysymys. No rikollisen oikeudethan on koko ajan korostetusti esillä meillä, ja meillä on ihan oikeusministeriön ylimpiä tahoja myöten niin rikollisen ihmisoikeuksia käsitellään jatkuvasti ja korostetaan valtavasti. Eli ei muun muassa Suomessa ei ole elinkautinen, koska Suomessa tulkitaan, että rikollista ei saa lukita, ketään ei saa lukita elinkautiseen, eli ei saa pitää loppuelämänsä vangittuna. Sarjamurhaajatkin Suomessa vapautetaan. Meillähän sarjamurhaajat tyypillisesti käy 3-4 kierrosta.
Eli kierroksella viittaan siihen, että he murhaavat, jäävät kiinni, joutuvat oikeuteen, saavat ensin vain noin 8 vuoden tuomio, josta istuvat vain ne puolet. Tämä on laki meillä, mielenkiintoinen laki. Eli tämmöinen ensikertalainen, niin hänelle se puolitetaan se vankeusrangaistus automaattisesti jatkossakin. Sitten kun hän vapautuu, murhaa uudelleen, taas uusi viaton ihminen, joka ei ole ikinä tehnyt mitään rikoksia ja on maksanut verot ja elää lainkuuliaista elämää, niin joku joutuu murhatuksi tällaisen psykopaatin murhaajan, sarjamurhaajan toimesta. Sarjamurhaaja päätyy uudelleen oikeuteen. Tällä kertaa voi ehkä saada pidemmän tuomion, josta istuu ehkä 3/4, mutta voi hakea vapautusta jo etuajassa ja usein se vapautus hänelle myönnetäänkin. Pääsee toki lomille. Niin, koska me ollaan niin oikeusvaltio, että kyllä murhaajalla on oikeus. Murhaajalla on oikeus, hänellä on oikeus lomiin. Eli niin kuin Suomessa varmaan kuka tahansa, joka on lukenut lehtiä, niin on huomannut, että murhaajat usein niin sanotusti pakenevat vankilasta, mutta sitten sitä ihmettelee, että miten huonoja meidän vankilat on, niin ei, kun siis nämä henkilöt jäävät palaamatta lomilta. Eli Suomessa sarjamurhaajatkin saavat käydä lomilla vankilasta. Ja vankilapako tarkoittaa Suomessa lähes aina sitä, että henkilö ei vain palaa lomilta vankilaan. Hän rikkoo sen paikannuspannan tai muun, mikä ei niitä usein edes ole, ja sitten hän on vapaa, ja meillähän sitten, kyllähän nämä pelottavaltahan tämä kuulostaa, että jos olet rikosuhri, niin A, välittääkö kukaan, B, jos edes välittää, niin pääsetkö oikeuteen, C, jos pääset oikeuteen, niin mikä tulos sieltä tulee, D, kuka maksaa ne kulut, jos et ole tarpeeksi vakuuttava, niin joudut itse maksamaan jopa sen rikollisen kuluja, ja sitten jos on tämmöistä, että sitten vaikka saadaan rikollinen telkien taa, niin sieltäkin me lähdetään sitten lomille ja tehdään sitten, uusitaan teot. Plus onhan sitten tämä aika katastrofi. Plus tällä rikollisella on oikeus perhetapaamisiin, jos hänellä on mahdollisesti jonkun naisystävä tai puoliso tai lapsia, niin silloin hänellä on oikeus perhetapaamisiin. Veronmaksajien rahoille järjestetään tämmöinen kodiksi sisustettu tilaa, jossa sitten on lapsille on lastenhoitajat, jotka huolehtii lapsesta. Kaikki tämä on ilmasta. Onhan ne ihania isejä tai äitejä, nämä juuri murhaajat. Niitä pitää tukea enemmän kuin vaikka sitten avioerovanhempia, jotka ei saa moneen vuoteen nähdä lapsia, mutta kyllä murhaajan pitää aina nähdä murhaajalla lapsensa. On Totta kai oikeus. Hänellä on aina ne ihmisoikeudet, kun hän ei voi niin kuin taistella vastaan sitten hänellä on laillisesti. Vankilassa tämä perhetapaamisoikeus, perhe tämmöisissä erikoisrakennetussa tiloissa, ja siellä sitten tosiaan lapsia hoitaa hoitajat, lastenhoitajat, jotta sitten näillä vangilla on mahdollisuus harrastaa semmoista puolisonsa kanssa, mitä nyt sitten niin kuin pariskunta harrastaa. Eli tämä on aika kiva, kondomitkinhan maksetaan sitten, eli ne on ilmaiset myöskin. Tämä on aika jännä, että kun tavallinen kansalainen mahdollisesti vähän niin kuin haluaa toteuttaa parisuhdetta kumppaninsa kanssa, niin hänen on mentävä kauppaan ja ostettava ne kondomit. Mutta jos sä oot semmoinen poliisi, vanha tuttu, oikein tämmöinen hyvä ihminen, tämmöinen rikollinen, valtio maksaa niin valtio maksaa sitten senkin. Että se on ihan hirveän kiva juttu, ja varmaan on oikein mukava. Siellä on sitten kaikki vähän sapuskaa ja vähän pääsee suihkussa käymään. Ja murhaajan perhe-elämä kuulostaa varsin mukavalta. Se on yhteiskunta mukavaa. Maksaa kaiken. Koitetaan tähän vetää yhteen. Miten tätä pitäisi muuttaa vielä, että sitten päätämme tähän tämän oikeusmurhavideomme. Aika tärkeää olisi se, että uhrilla olisi oikeuksia. Uhrioikeuksista ei puhu kukaan, ei syyttäjä ei välitä niistä, tuomari ei välitä niistä. Lakimiehen yksityisen omalla kustannuksella tämmöinen rikoksen uhri saa palkata itselleen lakimiehen neuvomaan häntä. Tämä kyseinen lakimies ei saa osallistua tähän istuntoon missään virallisessa roolissa, eli ei saa millään tapaa olla sillä oikeudessa puolustamassa tätä uhria. Kyllä. Eli tämä uhria ei auta kukaan siinä. Hän on siellä yksinään todistamassa. Hän voi omalla kustannuksellaan pyytää käsittelyn ulkopuolella ostaa neuvoja
jotain Omalla tietoa. kustannuksellaan hän voi Omalla ottaa kustannuksellaan. riskiä ja omalla riskillään hän voi hakea oikeutta. Sitten jos hän on murhanuhri omainen, niin sitten tämä on ihan erityinen oma synkkä, jossa lakia muutettiin aika hiljattain ja sen uuden lain myötä tämän rikoksen murhatun ihmisen omaisten tulee hakea rikolliselta itseltään korvauksia. Tämä on kyllä tuttua. Muistan tämän lakiuudistuksen. Se on yksi Mutta tämä on meidän maailmasta löytyy. laki- ja oikeusjärjestelmämme tällä hetkellä. Se ei kyllä kuulosta kovin oikeudenmukaiselta eikä kansantajuiselta. Ja sitten siellä on se kuuluisa tuomari ja ehkä sitten lautamiehet, jotka sitten päättävät, kumpi on oikeassa. Ja sinä voit hävitä vaikka koko talosi, elämäsi ja omaisuutesi, kun puolustat itseäsi. Mutta kiitän tähän. Tämä oli hyvä aloitus tälle lakikeskustelulle. Kiitos. Eipä kestä.